Tervehdys hyvät katsojat. Tänään meillä on vieraana Jussi Lampi, joka on näyttelijä ja muusikko, mutta siitä hieman enemmän. Tervetuloa Jussi. Kiitos oikein paljon. Olet tehnyt tosi paljon ja elokuviin rooleja ja näytellyt erilaisissa TV-sarjoissa, mutta ensimmäinen leffarooli oli vuodet 87 elokuvassa Lain ulkopuolella. Joo. Muistatko siitä? Kerro vähän siitä, minkälainen se oli. Muistan, joo. Se oli Ville Mäkelän ohjaus, semmoinen Olli-Pekka Parviaisen käsikirjoitus. Ja mulla oli siinä, me kuvattiin sitä Sörnäisten tutkintavankeuden tiloissa. Ja mä olin silloin teatterikoulussa vielä. Olin eka vuoden käynyt sitä ja sitten siellä oli mun koulukaveri Jukka Puronlahti oli mukana ja se oli semmoinen 8 sekunnin väläys siellä. Höpötettiin siinä ja käveltiin kameraa ohi ja peloteltiin Pirjo Luoma-Ahoa, että se oli aika nopea keikka, mutta oli se hieno sitten, kun mentiin katsoa elokuvaa, niin siellä oli nimi lopputeksteissä. Ja valkokankaalta näkyy. Joo, isolta kankaalta näkyy, niin se oli ihan voittajaolo. Aivan. No sitten vuonna 1991 oli noita Rölli-elokuvia, sä oot niissä ollut monessa mukana. Mä olin kahdessa niissä. 1991 tehtiin se Rölli Hirmuisia kertomuksia, jonka ajas Olli Soinio. Ja sitten olikohan 2000 tehtiin Rölli ja metsänhenki, joka oli se toinen Rölli-leffa. Ja siinä näyttelin edelleen sitä isoa Rölliä. Ja sen ohjas Olli Saarela. Ja se oli aikamoinen savotta se Rölli ja metsähenki. Siinä oli niin paljon kaikkea niin kuin avustajia paljon. Sitten oli lapsia, eläimiä. Oltiin veden äärellä. Siellä oli niin kuin tulta. Ja kaikki niin kuin katastrofiainekset. Mutta kyllä me sieltä hengissä tultiin. Sitten oli vielä niin kuin tavattoman kuuma kesä. Ja sitten ne vermeet päällä. Kaikki oli niinku villaa ja nahkaa ja sitten kauhea perukki ja kauheat maskit ja paksut maskit ja niin kyllä siinä oli päivän päätteeksi niinku kun yleensä oli semmoisia 12 tunnin päiviä kun oli sitä ryhmää niin paljon että aamulla 8:00 aloitettiin ja sitten 8:00 lopetettiin kun valo loppui. Niin kyllä se niinku ihan armeijasta kävi. Okei. No mitä sulla oli se rooli, niin kun sä olit niin pitkä, niin oliko se kirjoitettu sulle erikseen vai kuuluuko se siihen tarinaan vai miten se meni? Kyllä se kuului siihen tarinaan ja sitten mulla nyt oli vielä sitten varmuuden vuoksi sellaiset kengät, jossa oli joku 10-15 senttiä niin kuin pohjaa lisää, että sitten mulla sanottiin siellä niin kuin Stora Ensoksia. Pasi panssariautoksia. Ties mitä. Eikö sano 2 metriä 5 senttiä on niin kuin normaalisti? Tasan 2 on ihan oikea. Wikipedia valehtelee tässä asiassa. Joo. Tasan 2. Tasan 2, mutta siihen vielä. Mutta onhan se jo komea pituus. Kyllä siinä joutuu vähän jo tekemään hommia, että pääsi liikkeelle. Missä vaiheessa sä kiinnostuit näyttelijän työstä ja millaiseen perheeseen sä synnyit? No, mä oon 8-lapsisen perheen Kuopus. Ja meillä oli siinä mielessä niin kuin sitä ikäeroa aika paljon, että mä oon Kuopussa sitten esikoiseni, edesmennyt isoveljeni Raine, niin meillä oli 25 vuotta ikäeroa. Ja sitten loput 6 asettu siihen janalle sitten. Että mun isä kuoli 69, mä olin 8-vuotias. Ja siitä lähtien sitten sitä jotenkin oli niin kuin aika omillaan. Mutta sitten aina mulla oli joku semmoinen hinku, että mä niin kuin aina kun oli koulussa jotain niin kuin illanviettoja tai jotain, niin mä kirjoittelin sinne sketsejä ja semmoisia ohjelmanumeroita, missä mä näyttelin niin kuin itsekin. Mutta en mä sitä koskaan kuitenkaan niin kuin ajatellut, kun Lappeenjärvellä asuttiin Etelä-Pohjanmaalla, että lähtisi niin kuin näyttelijäksi. Että se musiikki oli niin paljon isompi asia mulle silloin. Mä rupesin 13-vuotiaana soittamaan rumpuja ja sitten menin Vaasaan varuskuntasoittokuntaa soitto-oppilaaksi, oli siellä, opiskeli musiikkia 2,5 vuotta. Sitten tuli sieltä pois, niin rupesin miettimään, että mitähän tässä alkaisi. Ja sitten yksi mun tuttava oli menossa teatterikorkeakoulun pääsykokeisiin. Ja sanoi mulle, että lähes se mukaan. Sitten mä ajattelin, no mikäs siinä, että voin mä tullakin. Ja no sitten hän karsiutui, silloin oli 4 vaihetta pääsykokeessa. Niin hän karsiutui heti ekasta ja mä pääsin sitten heti niin kuin viimeiseen asti, nelosvaiheeseen asti ja niin kuin 5 vaille tupaa. Niin silloin mulle niin kuin selvisi se, että no, tätä mä niin kuin haluan. Tää on niin kuin se.
minkä mä nyt niinku, mihin mä niinku rupean keskittymään. No sitten mun piti 4 kertaa pyrkiä, että mä pääsin. Niin sinne ei kuulemma, tai monet pyrkii monta kertaa. Joo, siis on olemassa tällaisia, niin kuin Riitta Havukainen, loistava näyttelijä, 7 kertaa pyrki. Salmella Topi vissiin 11 kertaa ja kaikkia tämmöisiä niin kuin, ihan omituisuuksia. Että olihan meidän kurssilla, oli sitten Mikko Kouki ja Eero Aho, ne oli niin kuin junnut siellä, ne oli 17 molemmat silloin, kun koulu alkoi ja ne tuli suoraan Kallion ilmaisutaidon lukiosta. Mutta kun ne täytti sen vuoden aikana 18, niin ne otettiin kouluun, että ne tuli molemmat ekalla. Että kyllä niitäkin tarinoita on, mutta sitten mulla se otti sen 4 kertaa ennen kuin ne uskoi, että mä oon tosissaan. Mä oon pyrkinyt 1 kerran ohjaajalinjalle, enkä päässyt. 600 hakijaa, 2 otettiin muistaakseni. No joo, 2 niitä otetaan. Meillä oli silloin meidän pääsykoen vuonna, ensimmäisessä vaiheessa oli 1020 hakijaa, siis paikalla. Ja niistä otettiin 20. Siinäkin on aika pieni prosentti. Se on niin aika promille hommaa. Minkälaisia kokeita? Pitikö te esittää jotain? Tai? Joo, siellä oli tietysti laulutehtäviä. Sitten tuli etukäteen semmoinen joku, saattoi olla joku monologin pätkä tai sitten joku dialogi, joka esitettiin sitten jonkun opiskelijan kanssa. Mä muistan, mä näyttelin silloin pääsykokeessa. Niitä sanottiin marsuiksi näitä, jotka oli niin kuin vastanäyttelijöinä. Niin mulla oli muun muassa silloin ekavaiheessa, niin eka vuonna oli Ulla Tapaninen. Ja sitten tokan vuonna oli Susanna Haavisto. Ja sitten olikohan silloin neloskerralla oli sitten Pirkko Hämäläinen oli silloin. Okei. Että sitten aika jännä, että kaikkien näiden kanssa on sitten kuitenkin tullut tehtyä töitä sitten myöhemmin, että silloin jo tutustuttiin. Niin siellä varmaan aika paljon luodaan kontakteja muihin. Kyllä, siitä se on niin kuin tärkeä paikka, että siellä niin kuin ihmiset niin kuin oppii tuntemaan toisensa, niin kuin nimenomaan ohjaajat, käsikirjoittajat, näyttelijät ja tanssijat ja näin. Niin siellä niin kuin luodaan sitä verkostoa aika pitkälle sen 4 vuoden aikana. Että aika paljon niin kuin siitäkin porukasta, jotka oli niin kuin mun kurssilla ja sitten niin kuin ylemmillä kursseilla, niin aika paljon heidän kanssaan on tullut tehtyä töitä sitten myöhemmin, niin kuin koulun jälkeen. Niin aina se on helpompi, kun on jo entuudestaan tuttu ja on tietää. On se joo, ja sitten mä niin kuin, se on tavallaan niin kuin se, mä ymmärrän oikein hyvin niin kuin Aki Kaurismäkeä esimerkiksi, että hän tekee niin kuin samojen ihmisten kanssa elokuvia. Koska silloin ei tarvi sitä niin kuin semmoista NS-kuheruskuukautta, että oppii toisen työtavat, että ahaa, toi eteneekin näin. Vaan tuntee toisen ja on tehnyt sen kanssa töitä paljon, niin se on niin paljon vaivottomampaa sillä, että ja tietää, mitä tulee. Kyllä, se selittää, miksi monet jenkkijutut tekee saman tekijäjoukon kanssa, niin tekee, niin ne tietää, mitä ne saa sitten. Joo, mulla on toi niin kuin ohjaaja Aleksi Mäkelä, jonka kanssa mä oon tehnyt aika paljon TV-sarjaa ja elokuvia, niin se, niin kuin Aleksin kanssa se touhuaminen on niin helppoa, kun se tietää, se, mitä multa tulee ja mä tiedän, että mitä häneltä tulee, niin se on niin kuin, se säästää aikaa ja hermoja. Ja mukava mies tämä Aleksi. Erittäin hieno mies kyllä. Kyllä. Kuuntelee kunnon musiikkia. Niin. No me päästään nyt musiikkiin. 80-luvun puolivälissä muutit Helsinkiin ja soitit tämmöisessä Wannabees-yhtyeessä. Kerro vähän, varmaan rumpuja soittelit siellä. Rumpuja soitin, joo. Se alkoi itse asiassa Jyväskylästä jo se bändi. Kitaristi Silaste ja basisti Kössi ja minä asuttiin Jyväskylässä yhtä aikaa. Mä olin siellä hotelli- ja ravintolakoulussa vuoden. Ja Pekka oli samassa koulussa, me tutustuttiin siellä. Ja sitten Kössi, joka oli Pekan vanha bändikaveri Varkaudesta, asui siellä kanssa. Me pantiin sitten bändi pystyyn ja ei me ikinä mitään keikkoja tehty. Joku demo käytiin tekemään silloin Jyväskylän vuosina tai vuotena. Ja niin ei se oikein edennyt mihinkään se homma. Et me vähän niin kuin läheteltiin sitä vähän väärin paikkoihin ja kaikkea sellaista. Mutta sitten jotenkin toisistamme tietämättä muutettiin kaikki Helsinkiin. Ja tämä oli siis aika ennen kännyköitä. Niin ettei ollut WhatsApp-ryhmää. Ei ollut WhatsApp-ryhmiä silloin. Mutta sitten yksi, olisiko ollut lauantai-iltapäivä, ovikello soi ja mä menin avaamaan, että nyt pitäisi olla ketään tulossa.
niin siellä oli sitten Silasta ja Kössi, niin kuin, että no terve, että kuultiin, että sä oot muuttanut tänne, että pannaanko bändi läjään. No mikäs siinä pistettiin. Ja tota, sitten Kössi ei ollut siinä aluperin, sillä oli toi Rauskun, Rale Rausku oli siinä basistina ja toisena kitaristina. Sitten siihen tuli mukaan, minkä jätkät vaan niin kuin ties, semmoinen Lankisen Kake, joka oli armoitettu biisintekijä. Niin sitten huiputettiin Kake niin kuin siihen messiin ja sitten päästiin jo vähän niin kuin tekemään levyjäkin ja kaikkea tämmöistä ja keikkoja. Kukahan mulle lähetti linkin siitä meidän vanhan ylioppilastalon keikka vuodelta 1986. Joku oli ottanut videolle sieltä pätkiä, niin mä, niin kuin, mä katsoin sitä. Niin mä hengästyin, koska me soitettiin niin nopeeta semmoista garagepunkkia, että ei mitään mahiksia enää niin kuin päästä sillä tempolla niin kuin soittamaan kokonaista keikkaa. Että tuli hiki joku kattokin sitä. Eikö se on aika fyysistä tämä rumpali homma? Erittäin joo, ja sitten kun mullakaan ei ole mikään ihan maailman pehmein kosketus siihen niin, kyseiseen niin kuin instrumentti, että sitä kanssa lyödään sitten, että se kuulostaa hyvältä. Mä tässä muistelin menneitä vuonna 89, mä olin tuommoisessa Valker-sarjassa. Joo. Ja siellä mä muistan pitkä mies, mulla oli semmoinen ravintolakohtaus, niin, mutta onko sulla jäänyt tästä tapahtumasta mitään mieleen? Joo, mä muistan, että mä olin siinä, mutta niin kuin äsken ajelassa kerroin sulle, että mulla oli vissiin joku pari kolme kuvauspäivää siinä, että mä en ollut mitenkään hirveän, niin kuin, se ei ollut mikään niin kuin iso rooli. Ja sitten mä tein samaan aikaan Tampereella, kuvattiin semmoista TV2-sarjaa kuin Lottovoittajien maa samana kesänä. Ja niin kuin mä muistan sen, että mä tulin niin kuin hirveällä kiireellä Tampereelta junalla Helsingin kuvauksiin ja mä sanoin, että mä oon kolme aikaa asemalla, että joku tulee hakemaan, kun sitä kuvattiin jossain, että ole, en mä muista missä se oli. Niin tota, mä odotin 2,5 tuntia sitä kyytiä. Ja se on ainoa kerta, kun mulla on kuvauksissa, niin kuin kuvausten takia palannut päreet. Että mulla oli niin kuin kauhea piteleminen siellä, kun mä pääsin sinne kuvauspaikalle, että mä niin kuin lyön jotain tai jotain vastaavaa tai rupeaa itkeä tai huutaa tai potkii. Mutta niin kuin, mulla ei ole mitään sellaista muistikuvaa siitä, että minkälaista henkilöä mä esitin. Että oliko mä niin kuin roisto vai poliisi vai hyvis vai pahis vai mikä mä olin. Se on mennyt niin kuin ihan. Silloin aikana katsoin sitä tietysti, kun sitä tuli telkkarista sitä sarjaa, mutta tota, se oma osuus. Ja se on kyllä niin kuin ihan ainutkertainen ja ainutlaatuinen asia, että mä en muista mitään siitä, mitä mä oon tehnyt siellä. Mulla on semmoinen hämärä muistikuva, että sulla oli semmoinen, taisi olla musta pitkä nahkatakki. Joo. On vähän muissakin rooleissa musta pitkä. On ollut, joo, kyllä. paljon on käytetty. Joo, se tuo semmoista uskottavuutta. Joo, aina. No, sitten on Vares-elokuvat kans, mitkä joo. on tosi mielenkiintoisia. Tai siis niitä on tehty paljon ja saanut paljon katsojiakin. Joo. Sulla on ollut aika kivoja rooleja, tai kivoja. Kyllä, siinä oli kiva. Siinä oli herra Veikko Hopea. Mä olin siinä ihan ekas Vareksessa. Siinä mulla ei ollut, mulla oli roolinimi, oli vaan Iso mies, jota Samu Jeedeman rökitti tuossa Torkkelinmäellä ja työs mun naamaa lätäkköön ja sitten antoi huutia muutenkin. Mutta sitten kun sitä Jäätynyt enkeli eli V2, sitä ruvettiin puuhastelemaan. Sitä kesällä alkoi kuvaukset ja tota, Aleksi Mäkelä soitti mulle helmikuussa, että kiinnostaisiko tämmönen rooli, että siinä on jätkä, joka niinku kävelee sen betoniseinästä läpi. Mä sanoin, että joo, kuulostaa tosi hyvältä. Ja sitten oli myöskin tällainen ehto, että mun pitää kasvattaa niinku lemmyviikset ja pulisongit ja nostaa painoa 20 kiloa. Okei. No, molemmat toteutui sitten. Ja tota, sitä kuvatessa, niin se oli jännä, miten se, niin kuin se painon lisäys niin kuin vaikutti siihen liikkumiseen ja kaikkeen. Mm. Että siihen tuli niin kuin tosi jäyhä. Ja sitten oli kiva tehdä, kun niin kuin joka päivä pääsi niin kuin lyömään ja ampumaan. Se on pikkupojan unelma. Kyllä. Sitten kun minä valittiin asetta sille, kun oli siellä satamassa, kun mä ammuin Kari Väänäsen ja sitten tämän saastamoisen. Niin tota,
sitten ruvettiin etsiä sitä tykkiä. Siellä oli joku aseseppä, sitten toi niitä kaikkia. Niitä oli hirveä rivi siinä. Mä sanoin, mikä sulla on isoin? Sanoin, että no, tässä on 4/4 magnumi, semmoinen kauhea jötikkä. Mä sanoin, se on tää. Siitä sitten tuli hänen työkalunsa. Ootko ampunut koskaan semmoisella? Olen kyllä, joo. Se on aika mojova jysäys, mitä sieltä lähtee. Mä oon kans ollut joskus ampumaradalla, niin sit yhdellä oli semmoinen, niin se tuli kaikkien äänien läpi. Joo. Tum, tum. Se on ihan järjetön värkki kyllä. Kyllä. Siinä niinku tuli taas niinku se 3 senttiä, 4 senttiä mittaa lisää, kun se löi tonne vyöalle. Niin mutta sehän sopii niinku sun hapituksesi. Joo niin, kato, tää oli tarkkaan mietitty. Pikku revolveri. No mieti nyt vähän, se on nallipyssy tässä. Siinä olisi tullut tosi komedia. Uskottava. Ja sitten oli se Pimeä tango, missä Veikko Hopea sitten seikkaili toisen kerran ja pääsi hengestäänkin. Maanantaiseen. Ne. Tää on mun työnä. Hei, mulla olisi tuolla Turun suunnassa vähän hommat kesken, että viittis heittää mua sinne. Ei pysty, et toista saa tulaa. Ei pysty, se ei kyvee. Pysäytä! Sun takapyörä laahaa maata! Ei oo toista satulaa! Kun Markus Selin soitti mulle siitä Pimeä tangosta. Olikohan se nyt niinku järjestys numero 6 vai mikä se oli? Niin, nyt on aika monta. No anyways, niin soitti. Masi soitti mulle siitä, että kiinnostaisiko vähän niinku näytellä Veikko Hopeaa taas. Yes. Mahtavaa. Sitten pääsi ajelemaan harrikalla ja taas ampumaan ja lyömään. Ja niin, kun sä oot itsekin harrikkamiehiä. Joo, kyllä vaan. Kyllä niinku lähinnä tuolla teatterin puolella, niin siellä on päässyt tekemään vähän niinku NS-kilttejäkin rooleja. Mm. Mutta kyllä ne yleensä tuppaa niin kuin olemaan semmoinen, että jos tarvitaan joku iso kaveri, joka nyt ei ole ihan se terävin kynä penaalissa, niin yleensä mulla sitten puhelin soi. Olisiko tämmöinen mitä? Joo, täältä tullaan. Mutta teatterissa on sitten niin kuin päässyt vähän niin kuin tekemään kaikenlaista. Että niin kuin. Sittenhän aika iso osa mun niinku uraa on ollut toi musiikkiteatteri ja musikaalit ja tämmöset, kun mä sen musiikin kanssa oon pelannut kuitenkin. Niin. Elikkä osaatko sä myös laulaa, kun rummut menee? No mä sanotaan näin, että mun annetaan laulaa valvotuissa olosuhteissa. Niin, hyvin sanottu. Niin. Mutta kyllä mä ihan työkseni laulan. Että joo. Esimerkiksi ton Timo Rautiaisen kanssa me ollaan nyt 15 vuotta käyty keikoilla 16 vuotta kohta. Että kyllä se niinku toinen työ on. Mm, kyllä. Mulle se musiikki. No kun sulla on teatteria takana tosi paljon, niin tulisiko siellä semmoinen rooli, mikä on jäänyt mieleen, mikä on ollut semmoinen jäänyt sydämeen sille, että oli tosi kiva vetää? Kyllä se varmaan niinku suurin haaste, mikä mulla on ikinä ollut. Kun Aleksanterin teatterista otettiin yhteyttä, siellä oli Eero Saarinen aikanaan ja Martti Suosalo hänen jälkeensä tehnyt tämmöisen luolamiesmonologin. Elikkä 2 tuntia yksin näyttämöllä. Se on kova. Joo, sitten multa kysyttiin, että haluaisit sä tehdä sen. Ja sitten mä olin nähnyt ne molemmat esitykset ja sitten sanoin niin kuin aika lailla siltä istumalta, että joo, kyllä mä haluan. Sitten mä 3 päivää niin kuin mietin sitä ja sitten rupesin niin kuin valvoa öitä, että mitähän nyt tuli oikein luvattua, että toihan on ihan järjetön kakku, mutta sitten toisaalta mä ajattelin sitä, että kun 2 mun tuttua kaveria on se aikanaan tehnyt, mä sanoin, että no jos ne saa sen menee, niin kyllä mäkin haluan koittaa. Ja Ville Virtanen oli tehnyt sen käännöksen ja sovituksen ja Ville ohjasi sen myöskin sen esityksen. Että siitä tuli kyllä sitten hauskaa, että niin kun se suuri pelko oli se, että jaksaako ihmiset kuunnella mua 2 tuntia?
mutta kyllä ne sitten jaksoi. Ja siellä tuli niinku, siellä kävi hirveästi niinku pariskuntia, kun siinähän puhutaan siis miehen ja naisen eroavaisuuksista, että miehet on tällaisia tämän takia ja naiset on tällaisia tämän takia. Että se ei ole niinku kenenkään vika, varsinkaan niinku toisen sukupuolen vika, että toiset on tällaisia ja toiset on tällaisia. Siellä kävi hirveän paljon pariskuntia. Sitten paras palaute, mitä mulla on duuneista ikinä tullut yhden esityksen jälkeen. Mä avasin puhelimen, katsoin, että se oli tekstiviesti jostain vieraasta numerosta. Ja joku daami oli laittanut viesti mulle, että olimme mieheni kanssa katsomassa äsken Luolamies esitystä. Kiitos siitä. Meillä oli huomiseksi varattu aika avioliittoneuvojalle, jonka päätimme peruuttaa heti ensimmäiseksi aamulla. Että se oli niinku... Se on samalla terapia. Niin, niin tota, mä olin siitä erittäin ylpeä, että tota niin, että se oli niinku herättänyt heidät sitten niinku katsomaan asioita vähän eri vinkkelistä kuin se, että niinku, te miehet olette just tollasia tai te naiset olette just tollasia, vaan se, että miehet ja naiset on erilaisia ja siihen on olemassa historialliset syyt. Niin, kun sen ymmärtää. Niin. Ei tarvitse niinku miettiä. Sitten kaikki on helppo. Niin, me ollaan vaan tällaisia. Niin, eikä saa keltää pois. Ei, niin, ei todellakaan. Joo. No, mä oon monesti ihmetellyt, kun on teatteriesityksissä tosi pitkiä niin kuin monologeja tai mitä tahansa, niin miten te muistatte ne? Onko teillä joku kuiskaaja siellä vai onko no, teillä niin hyvä muisti? Parhaassa tapauksessa on kuiskaaja, mutta kyllä niin kuin lähtökohta on se, että se harjoitellaan niin valmiiksi se esitys, ennen kuin sinne päästään ketään katsomaan, että ei, kyllähän sitä niin oppii vaikka Helsingin seudun puhelinluettelon läpi, jos vaan rupeaa tankkaamaan. Mutta suuri osa siitä hommasta on niin sellaista, mitä mä kutsun nimellä ojankaivuu. Että nyt tehtiin tuonne Hämeenlinnan teatterin syksyllä tuon maratontanssit, missä mä esitin seremoniamestari Rocky Gravoa, eli Rocky G:tä. Niin Rockilla oli paljon semmoisia pitkiä pälinöitä, jotka vaan siis pitää, ne vaan pitää niinku ahtaa päähän. Että lause kerralla, opetellaan ulkoa, ääneen puhumalla. Että se on sitä ojankaivuuta. Että sitten kun se teksti saa päähän, niin sitten voi näyttämällä ruveta niinku riehuu ihan vapaasti. Tai niin paljon kuin ohjaaja antaa myöden. Että tota, mutta se on kyllä välillä, se on aika rankkaa työtä. Sanoiko sulle tämmöiset sanat? Nimet, Monsterit Oy, Zootropolis, Räyhäralfalla tai internetin. Joo, Norma kyllä tulee. Vaan. Itse asiassa eilen olin tuolla tota, niin SD:llä. Siitä Monstereista tulee semmoinen TV-sarja kuin Monsters at Work, mikä on niin kuin tämän entinen kauhutehdas, nykyään naurattamo, niin sen niin kuin jatkoa. Ja olin Tare Karvasena taas niin kuin yhden päivän siinä. Ja tota, sitten noita, siinä me oltiin siinä Zootropolis. Joo, Zootropolis. Mä tykkäsin. Se oli jotenkin se tosi on aika hauska. Mainio. Sitten meillä oli Antti Reinin kanssa, asuttiin silloin naapureina vielä. Niin tota, meillä oli Antin kanssa semmoset roolit, että ne, mä muistan mitä ne hoki. Niin kuin. Ne oli joku semmonen niinku... Että ne huusi vuorotellen koko ajan, niin kuin hirveän melusia naapureita. Niin kuin, mitä? Ei mitään, mitä? Ei mitään. Niin. Ja en ollut minä. Se olit sinä. Minä. En ollut minä. Niin kuin tällaista. Ja. Ne ei puhunut mitään muuta kuin ne huusi keskenään vaan. Ja nyt niin kuin näin korona-aikana, niin se on kuitenkin sellainen, että kun kaikki teatterit on kiinni ja isot tuotannot on kiinni, niin se on kuitenkin sellainen, mitä pystytään tekemään. Että siellä on niin kuin yksi äijä pehmustetussa kopissa. Huutaa ja meuhkaa ja toinen on lasin takana ja äänittää ja toinen ohjaa. Että ne on sellaisia, että siinä on pari kolme henkilöä mukana, niin tota, se on niinku mahdollista tehdä. Joo, se on kiva. On todella. Tämmöisen aikana. Joo. Mulla on tota, mä huomaan, että aika vieri ja mulla olisi vaikka kuinka monta kysymystä, mutta yksi mikä teki mulle vaikutuksen vuonna 85, siinä oli semmoista musiikkia, mikä tuli niinku, vähän niinku nuoruutta mieleen. Joo. Sulla oli kans semmonen duunarin rooli siinä. Joo, se oli toi... Ruba. Se oli tota semmoinen. Se oli kans aika pikahälytys. Siinä piti olla Räsäsen Ami, mutta sitten Ami sairastui johonkin keuhkokuumeeseen tai johonkin. Ja sitten Koivusalo soitti mulle, että olisiko sulla aikaa. Ja sit oli kyllä kiva tehdä. Se oli niinku, siinä oli niin rento meininki kyllä. Että sitten kun tehtiin sitä vielä talvella ja kesällä, niin se oli semmoinen niinku aika pitkä rupeama kuitenkin. Että
Ja hyvää musaa, Popeda ja Eppuja. Ja. Joo, siellä oli kaikkea, niin jotenkin joo. Se aikakausi tuli. Niin, joo, ihan sama. Kun tulee ne, mitä se oli lavastettu ja kaikki, niin tosi hyvin niin, oli ja laitettu. Sitten kaikki, kun oli niitä yökerhokohtauksia, missä oli niitä avustajia, niin siellä oli oikeasti jätkiä, joilla oli sellainen takajeje. Niin kun, ja sitten niin. Niitä leveälahkeisia farkkuja ja kaikkea. Niin pääsi tunnelmaan. Tuli, joo, ja sitten pöytään kannettiin sellaista niin kuin muka sinistä enkeliä. Niin, niin. Tuli kyllä niin nuoruus mieleen, että niin tällaistahan se olikin, joo. Sehän on semmoinen rakkauselokuva. On, se on hieno leffa kyllä. On, kyllä se on. Yksi suomalainen, yksi ulkomaalainen elokuva, mikä on sulle niinku jäänyt mieleen niinku kautta aikojen, mikä voisi nostaa kaikista. Ei välttämättä paras, mutta semmoinen, mikä tulee tuolta. No kyllä mulle ulkomaisista elokuvista teki kovimman vaikutuksen ehdottomasti toi Taksikuski ja Robert De Niro siinä. Ja se Haavikeitel ja kaikki nämä. Niin se oli jotenkin semmoinen, että mulla, mä kävin vielä katsomassa sen Lappajärven elokuvateatterissa silloin, kun siellä vielä oli sellainen. Niin mun kaverit ei lämmennyt sille yhtään, mutta se, niin kuin, mulla se niin kuin avasi jotain semmoista, niin kuin, että voi herranjestä, että tää on nyt jotain ihan erilaista kuin, niin kuin mitä on koskaan nähnyt. Niin kuin käsikirjoitus ja ohjaus ja kaikki se, niin kuin, miten jätkät näytteli, kun ne oli niin, kuin niin aitoja siinä, mitä ne teki. Ja se koko se tarina ja niin kuin kaikin puolin, niin se oli semmoinen, teki kyllä, niin kuin, että mä katson sitä säännöllisin väliajoin vieläkin ihan vaan niin kuin ammatillisessa mielessä. Ja kotimaisista täytyy sanoa, että vaikutuksen teki jälleen kerran, näin sen toiseen kertaan jo, niin toi Heikki Kujanpää elokuva Suomen hauskin mies. Otetaan se mukaan. Että se voi joka kappaleesta ottaa hauskimpia hahmoja ja laittaa niitä yhteen. Miksi se voi? Kuka lähtee mukaan? Kuka tahtoo elää? Ihan loistava elokuva ja niin kuin on vaikea aihe, mutta erinomaisen hienosti. Ja sitten niin kuin voi sanoa niin kuin suomalaisista elokuvista, jokainen suomalainen elokuva, missä on Martti Suosalo, niin se on hyvä. Joo, se on hyvin sana. Mä olin siellä kuvauspaikalla, kun he tekivät, että tein haastattelun ja oli se kyllä, kun se perustuu tosi tapahtumiin vielä. Se on tosi tarina, niin nämä, niin kuin, nämä antaa sen vielä syvyyttä siihen kyllä, hommaan. Kyllä, siihen niin kuin suhtautuu ihan eri lailla, että sellaiset ihmiset on oikeasti ollut olemassa. Niin. Ja siinä on kaikin puolin niin kuin kovaluokan näyttelijät, Jani Volanen ja Paavo Kinnunen ja niin kaikki, ketä siinä on, niin on todella kovaa porukkaa. On. Ja hieno leffa. Kyllä. Oliko sinulla jäänyt jotain vielä sydämelle, koska nyt meillä alkaa olla tämä aika ihan finitto, että mitä sä olisit halunnut sanoa, mitä sä et, mä en muistanut kysyä tai ehti. No, en mä tiedä, jotenkin sitä. Tietysti kun omat duunit on suurilta osin jäissä ja keikat on jäissä ja kaikki näin, niin jotenkin vaan niin kuin kehottaisin ihmisiä. Niin kuin viisas vaimoni sanoi mulle, että silloin kun tämä ruljanssi alkuvuosi sitten, että asioita, joihin sä et voi vaikuttaa, niitä ei kannata murehtia. Että se on täysin hukkaan menetettyä energiaa ja haluaisin ihmisille vaan sanoa, että tästä kaikesta pusketaan läpi tavalla tai toisella ennen pitkää, mutta että pidettäisiin se toivon kipinä siellä kuitenkin. Ja sitten katsottaisiin hyviä elokuvia silloin, kun niitä televisiossa tulee. Tai ja sitten loppujen lopuksi joskus, siellähän on valtava hyllyllinen elokuvia vuoden ajalta, mitä ei ole päästy esittämään. Niin sitten kun elokuvateatterit jälleen kerran aukeaa ja teatterit aukeaa, niin käykää rakkaat ihmiset ahkerasti kulttuurin kimppuun. Ne oli viisaita sanoja. Mutta mä kiitän sinua, Jussi, kun pääsit vieraaksi. Kiitoksia kutsusta, tulin erittäin mielelläni. Kiitoksia. Ja hyvät katsojat, meillä oli siis Jussi Lampi vieraana ja ensi kerralla meillä on taas aivan joku muu. Nähdään silloin. Mä voin tulla silloinkin. Joo.